Tässä videossa mä tuun näyttämään teille ja kokeilemaan myös itse, että kuinka pystyy pääsemään tämän puun päälle sekä tuossa noin sienen päälle sekä sitten vankilan katolle. Noin kaikki kolmet mä tuun näyttämään tässä videossa ja meidän pidän nyt poita että miten nämä kaikki oikein onnistuu. Jaamorista vaan se olisi, on Slinkon, taksimäärittiin parissa. Tällä kertaa mä oon täällä kaupungissa, niin kuin varmaan joku huomaa, ja huomaatte varmaan, että täällä on kaikki taas korjattu ennalleen, joten tota niin nyt tosiaan mun löytyy sitten kaikki nää tota niin rakennukset ja muut takaisin ennalleen, ja tänään mä tulen näyttämään teille sitten, että mitä pystyy parkouramaan, muutamia parkour haasteita, mitä mä oon näyttänyt te teille tuolla noin mun live-kanavalla, niin mä tulen näyttämään, mä tulen itse kokeilemaan niitä ja näyttämään vähän antaa vinkkejä ja muuta sellaista, ja miten ne toimii. Ja tota no, niin joo, ei kai muuta kuin pidemmittä puette kokeilemaan, ja tosiaan jos te haluaisitte kokeilla näitä, niin kannattaa mennä sitten sinne mun serverille kokeilemaan. Ja kaikki haasteet, mitä mä tänään kokeilemaan, tulee olemaan. Mä tuun kokeilemaan pääsemään tonne puun päälle, se ei pitäisi olla vaikea. Sen jälkeen mä tuun päästä vankilan päälle, sekään ei pitäisi olla kauhean vaikea. Ja sen jälkeen viimeisimpänä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä, mä yritän päästä tämän sienen päälle. Ja tää sieni on mun mielestä ehkä näistä kaikista kolmesta haastavin. Joten tota, jos sä oot kokeilla näitä, niin nää on nyt ainakin mun mielestä se järjestys, mikä on vaikeusaste näissä tai riippuu vähän, että mitä sä tiedät ja miten parkourataan ja muuta sellaista. Ja tota, niin aloitetaan siitä, että mennään tonne puun päälle. Ja se tulee olemaan meidän ensimmäinen haaste. Kuka pääsee tuota korkeammalle? Nyt menee Susi PvP tuolla noin korkeimmalla. Katsotaan, jos se on ensimmäinen, kerta pääsee ylös. Tällä hetkellä ainakin tosi paljon näyttäisi siltä. Ja... Siinä on meidän voittajamme, Susi PvP. Ja se kannattaa aloittaa sillä tavalla, että tota noin, niin mennään täältä näin tänne näin, tota niin Uh, iglun, iglun luokse ja sen jälkeen täältä mennään tähän näin, Iglun uh, tähän näin, tota, mikä sitä nyt onkin tällainen aita. Mennään tähän aidan päälle, sen jälkeen päästään tästä yppämään tähän näin, periaatteessa mekin päälle, jonka jälkeen päästään tästä tuohon noin uh, itse katon päälle, kannattaa mennä tänne vasemmalle puolelle katsoa, toi oikea puolelle ehkä vähän vaikeampi, koska se on niinku, toi on vasemmalla enemmän kuin oikealla, joten sitä varten, sitä varten kannattaa mennä tälle puolelle. Ja täältä pääseekin menemään aika helposti täältä näin jostakin, mistä, tosta, ei, what, hei, anna mun mennä, noin. Täältä pääsee tänne näin, sen jälkeen tästä näin pääsee tosta ylös ja ö, tosta ja näin ja ö, noin, noin ja näin. Tämä tää ei ole sen vaikeampi, täällä on tota, niin voittajat ollut Hunger, York, ja Susi PvP, tosiaan ainut haaste on tässä näin se, että että löytää sen oikein reitin. Mun mielestä muuten tässä on aika helpot nämä kaikki hypyt ja muuta sellaista. Ja tota, niin seuraavaksi me voitaisiin kokeilla mennä sinne vankilan päälle. Se on mun mielestä kans sille, jos tietää mitä sinne mennään, niin se on aika helppo. Mä tuon teille vinkkejä sitten, että miten, miten sinne pääsee. Ja tota, näin, niin joo. Musta tuntuu, että tota näin, meillä on aina samat tota näin, tyypit selkeästi, niin kuin huomaatte, on täällä näin, niin kuin voittamassa. Katsotaan, siinä menee Ella Place, siis ihan vauhti. Hetkonen! Eihän tää pitänyt niinku olla näin nopea juttu. Hei, hei, oot sä niinku oikeesti onnistumassa tässä näin? Mä en tota odottanut yhtään, että voi noin nopeasti. Wow. Wow. Ja tosiaan tuonne vankila päälle nyt sitten, miten sinne pääsee, niin se helpoin tapa on sillä tavalla, että kun sä lähet tästä näin ylös, niin sä menet tohon noin muurin päälle, juoksi tästä näin, pääsee aika helposti, paitsi että näköjään ei päässykään niin helposti, mitä mä oletin, äh, tota noin, äh, äh, uusi yritys, tiip ja niin edespäin, uudestaan. Äh, niin tossa kohtaa mun mielestä, tästä kohtaa voi vielä hypätä tohon päälle, itse asiassa tästä kohtaa ehkä parempi, eli tohon kohtaa yrität niinku hypätä, hypätä, siihen kohtaan ja selkeä hyppäät siitä ylöspäin, niin sä pääset aika helposti tähän näin. Selkeä tästä näin, kun sä menet tätä vaan muuri pitkin, pikkuhiljaa, niin seuraava mihin sun pitää hypätä on tohon noin. Ja sellainen tupla hyppääminen on aina sellainen, mikä antaa enemmän boostia, eli aluksi hyppää ja sitten hyppää uudestaan, niin kannattaa sellaista yrittää harrastaa. Ja nyt tosiaan mä yritän hypätä tähän näin kulmalle ja pääsen siitä sitten tonne noin. Ja se onnistuu että juoksee ja hyppää ja hyppää noin. Ei ole vaikea, joten toi on tuota kanssa se, mistä pitää päästä. Sitten tulee ehkä vaikein osuus tässä vaiheessa, nimittäin meidän pitää päästä näitä pitkin pomppimaan tonne, niin että me päästään ton puun päälle ja sen puun päältä sitten takaisin tonne noin vankilan katolle mutta sekään ei ainakaan mun mielestä ole kauhean hankala. Tuohon tohon noin helpoin päästä sillä tavalla, että menee ensin tähän näin ää, puolikkaan, itse asiassa tähän näin tähän puolikkaan blokin päälle, eli toisin sanoen niin toiselle. Tuossa on eka askel, tuossa on toinen askel, niin menee tähän toisen askeleen päälle, sen jälkeen tästä ne pomppaa vaan tähän näin, mikä on mun mielestä aika helppoa. Sen jälkeen menee shiftin kanssa niin pitkälle kuin päästään, ja sitten tässä pystyy harjoittelemaan, tässä ei haittavaksi tippu, niin painat kontrollipohjan, pohjaan, sen jälkeen painat nopeasti tuplaveita ja välilyöntiä, jolloin sä pääset tosi helposti tuosta noin eteenpäin ammut uudestaan kontrollipohjaan, tupla välilyönti, pääset eteenpäin. Sen jälkeen taas ihan reunaan, kontrollipohjaan, tupla V välilyönti, niin sä pääset eteenpäin. Tosi helposti, ainakin mun omasta mielestä. Ja tässä kannattaa käyttää samaa tekniikkaa yhä. Periaatteessa ja menee ihan loppuun asti samalla tavalla. Tässä voi hypätä joko silleen, että hyppää tästä näin, näin, tai sitten sitä samaa juttua toi ei kahden pitkän loppujen lopuksi toi väli. Jonka jälkeen me ollaan näköjään nyt jo täällä näin vankilan päällä Ja viimeisen haasteena siinä oli tosi haasteena oli, että pitäisi päästä tuon koripallokorin päälle, niin siihen pääsee sitten totta kai vielä tästä näin pomppaamalla. Tämä yksi vaikea, vaikea hyppy on sitä varten, koska tässä on alamäkeä, niin se voi olla hankala, se ei aina hyppää, mutta tässä näin mun mielestä aika helposti pitäisi onnistua hypätä tolleen, jonka jälkeen me päästään tänne näin, ja täällä on tosiaan voittajalu Ella Place, joten tota noin, niin, joo, se on tota niin, vankilan päälle ja vankilan koripallokorien päälle. Ja seuraavana meillä sitten olisi viimeisimpänä, mutta ei väisimpänä, niin löytyy sienen päälle hyppääminen. Nyt on myös Snorlax Moon taas täällä näin ylhäällä. Mun mielestä Snorlax oli itse asiassa viime kerralla, tsekata, oli voittanut. Nyt on tosi lähellä, että päästään me hyppäämään. Ja siinä on, Snorlax pääsee tänne totani, loppuun asti. Vähänkö mahtavaa Snorlax, uh, The Snorlax Moon. Tähän on itse asiassa aika montakin eri reittiä, mutta mä tuun näyttämään nyt teille kaksi sellaista, mitkä on. Uh, Kaksi sellaista periaatteessa lyhintä reittiä. Toinen on tosi vaikea mun mielestä ja toinen on ehkä vähän, vähän helpompi. Ensimmäinen asia, mitä sun pitää tehdä, on päästä tämän tota noin, aidan päälle. Sen päälle pääsee ei saa oikeastaan mistä vaan. Se jälkeen, kun sä tämän aidan päälle, niin sä yrität päästä tähän näin. Sä haluat olla tämän parvekkeen tällä ulkopuolella. Nyt kun sä oot ulkopuolella, niin seuraava vaihe on se, että sä hyppää tästä näin tohon portaalle. Ja tässä näin mä sanon sulle, että kannattaa olla mieluummin tässä alemmalla portaalla kuin tässä ylemmällä, koska tässä ylemmällä ottaa helposti pää kiinni. Joten kannattaa mennä tää alemmalle ja sen jälkeen hypätä tähän aidan päälle. Aidan päälle pystyy hyppäämään tolla tavalla, jonka jälkeen me ollaan siinä. Sitten tulee ehkä vaikea osuus, mitä mä en kauhean hyvin osaa, eli pitää hypätä tohon aidan päälle. Ja tota niin nyt sitten kokeillaan, että onnistutaanko me tässä hommassa. Mä su suosittelisin ehkä, että jotain hyppyboostia kannattaa kokeilla. Eli tästä niinku hyppää, sitten mennään eteenpäin, sitten on Noi, yes, okei, okay. uh, Siitä pitää hiukan tehdä sellaista sivuliikettä, niin että sä pääset tähän näin, käyttää siis tota d että pääsee niin hyppäämään vähän oikealle päin, mutta pitää välttää sitä, että josut tähän kulmaan, tai kulma on se vaarallinen, mihin osuu tosi helposti. Ja nyt sitten tästä, näin, tästä ei itse asiassa olekaan oikein mitään muuta enää sen tota monimutkaisen kun pitää hypätä tuohon noin, ja tääkin on yllättävän pitkä hyppy, itse asiassa toi taitaa olla lyhyin hyppy tässä näin, eli tohon kohtaan mä sanoisin, ehkä et pitää hyppää, en ole ihan varma, on lyhyempi, kokeillaan tohon noin. Uh, tästä hyppää ja hoppa, ja ei, ei onnistuttu, voi ei, okei. Okay. tosiaan tulee olemaan aika kivulias tosiaan hyppy sitten, kun te pääsette tähän näin. Eli tästä näin pitää hypätä ja hypätä, tarvitaan aika paljon boostia. Itse asiassa nyt se meni yllättävän helposti. Okei, okay. tota niin, joo. Ä, tosiaan tänne sienen päälle pääsee tota kautta ja täällä on tosiaan voittajana sitten ollut The so Snorlax muun. Taitaa on sama tyyppi itse asiassa, ketä tuollakin oli Mu äh, eri, eri muuttanut vaan käyttäjän nimeä. Mutta tosiaan toinen reitti, miten tänne pääsee myös, jos haluaa mennä jotain toista reittiä, niin se löytyy sitten taas täältä näin meriros Laivasta. Ja täältä merirosvolaivasta mennään tästä näin ylös, näin, ja sen jälkeen mennään täältä näin tänne näin totani, aidan päälle. Ja tästä aidan päältä pystyy hyppäämään tohon noin slabille. joten se on se mistä pääsee tonne noin jos haluaa, mutta se tulee ole aika hankala totani, suoritus, jos aiotte joskus kokeilla. Mä oon nähnyt monta kertaa jotkut tekee sen, mutta mä oon myös mä oon muutaman kerran onnistunut siinä, mutta todella... Harvoin onnistun siinä. Eli tää on sellainen hyppy, niin kun, jos te olette jotain haastavaa hyppyä, niin tässä on teille, kuulkaa, sellainen hyppy, että et kestää kyllä aika kauan, että tämän pääsee läpi. Kokeillaan sypätä vielä kertaalleen tästä näin, näin ja noi. Oi, oh! oi, mä tippuin, mutta te näitte, että se on mahdollinen. Eli siihen kun pääsee näin ja oppa. hei, toi on kyllä niin vaikea, mutta se on mahdollinen. Mahdollinen, joten jos. Ajatte kokeilla, niin tosta, noin, yes näittekö, mahdollinen hyppy, kannattaa kokeilla, jos onnistuu, mä pääsen sen nyt tähän näin ylös, sen jälkeen tästä näin onkin aika simppeliä, hypätä, vaan tohon noin, ja sen jälkeen tästä näin, niin kuin huomaatte, tää on paljon korkeammalla kuin toi, joten tää on niinku periaatteessa tällainen ihan perushyppy, vaan tähän näin, eli tää on se toinen tapa, miten tähän, tota noin, niin, uh -huh sienen päälle oikein pääsee. Ja itse asiassa sitten toinen juttu, pää miten pääsee myös tänne sienen päälle helposti, on se, että menee tuolta merirosvalipun päältä tohon noin. Se on myös mahdollinen hyppy hypätä tuolta noin lipun päältä tohon noin. Mutta ensi jaksossa me tullaan käymään läpi sitten, että miten pystyt tuohon merirosvalipun päälle oikein pääsemään. Jos te olette kokeilla itse tätä näin hyppäämistä tänne näin, niin kannattaa tosiaan tulla tänne näin nyt serverille. Se on mahdollista. Mä jätän vasemmalle myös siihen linkkiä, että mitä tänne serverille pystyy liittymään, jos ette sitä vielä tiedä. Ja eikä muuta, me tullaan näkemään joka puolella kaikkialla ja sienasti se on. Moi? Ka?